Morjes! Videopukini videojoulukalenteri 20 luukku aukeaa tänään. Tämä on videokalenteri, joka on lahjoittanut katsojan nimellä Jyri, joka pisti tämmöisen laatikollisen filmejä. Kaikki hienosti paketeutu tämmöisiin omiin lahjakääreisiin. Ja viimeksi, tuli näin hieno filmi Daniel Isentril, Patrick Schwarzeneggerin tähdittämä psykologinen kauhutrilleri, jota en ole nähnyt, enkä vielä ole katsonut, mutta tämähän on mitä sopivinta viihdettä joulun pyhiksi pistää pyörimään sitten videopukin videotunturin tänne kotiteatteriin sitten. Jep, tämä kiitos siitä, iso kiitos siitä. Ja nyt sitten mennään lukkuun numero 20, saakeli, oi. Ja nyt on oikeasti VHS. Niin, mutta nyt ei voi erehtyä siitä, etteikö taas isokoppainen VHS. Ja painokin on sen mukana, ja kun ollaan nyt 20, niin varmastikin nyt alkaa tulemaan todella kovaa settiä kyllä näistä VHS-paketeista sitten. Joten avataas nyt sitten ja ihastellaan ja nautiskellaan joulun hengestä. Oi, Marbella! Mitä Marbella? Oho, Marbella. No niin, tässä on joo, tässä on pistetty tämmönen teippi tähän, koska Marbella löytyy meikäläisenkin hyllystä, tää Box Officen julkaisema Marbella. Tässä tosiaan on tämmönen YouTuben kestävä tarra huomaavaisesti pistetty sitten en taida viittiä, no ehkä vähän voi vilauttaa, toivottavasti YouTuben masina ei huomannut sitten. Siellä ollaan kyllä ilkosen alasti kyllä. Mutta Marbella tosiaan, tässä lukee, että toimintakomedia, jossa näyttelee Britt Ekland ja Rod Taylor. Olisiko tää sitten brittiläistä alkuperää sitten? Niin kuin sanottu, siis tää on ollut mun, tää 85 vuoden elokuva on ollut mulla hyllyssä, mutta saakeli kun en nyt vaan ole kaikkia katsonut sitten. Täältähän siitä, oi voi, sisältä löytyy sitten Scotch T-105 VHS-kasetti kyllä, ja en tiedä sitten, onks tää oikeesti sallittu kaikille vai mistä tässä on kyse. Tässä on K18 alkuperäinen ikäraja, ja sitten tässä kasetissa on niinku 12 tarra siitä. Nää on vähän niinku vähän tällaisia aina vähän mysteerisiä tapauksia tää vanhat videokasetti. Tässä on myös Jyri pistänyt siihen sensuroitu tarra, mikä on kyllä mun mielestä nice touch. Pidän ne tässä kyllä. Mutta toisaalta taas tääkin on toinen kappale, että tääkin varmaan menee sitten arvontaan sitten saatavaksi sitten jollekin onnekkaalle voittajalle. Tässä lukee takakannessa, että Marbella on rikkaiden kuuluisuuksien ja rikollisten temmelyskenttä. Siellä on myös USA:n laivastosta juoputtelun takia erotetun komentaja William P. Andersonin koti. Eräänä iltana, kun komentaja on kalastamassa veneellään, Patrick Arnell purjehtii hänen ohitseen valtavalla jahdillaan. Arnell on sekaantunut moniin laittomuksen mukaan luhittuna aseiden salakuljetukseen. Komentaja Anderson näkee kaunin naisen heittäytyvän alas Arnellin jahdista ja nokkii tämän ylös veneeseensä. Arnell huomaa tämän raivostena suuntaa jahtinsa venettä päin murskatakseen sen. Deborah, hukkumasta pelastettu nainen, vihaa Arnellia. Yhdessä Andersonin kanssa he päättävät tyhjentää Arnellin sveitsiläisen pankkitilin. Epärehellinen poliisipäällikkö auttaa heitä palkkaamaan 3 asiantuntijaa hoitamaan keikan. Väärentäjä, taskuvaras ja näyttelijä. Ovatko joka on taitava naamioitumaan, onnistuvatko he vai eivät? Yllättävä loppu jättää jokaisen arvailemaan. No tässähän aika hyvin sitten kerrottiin kyllä koko elokuvan tapahtumat ja juoni sitten tässä. Entä näin tässä Marbella-filmissä tapahtuu sitten. No tässä saattaa olla paljasta pintaa kyllä, jos on kansipaperiin ja takakanteen uskominen kyllä, mutta ei tää takakansi kyllä nyt ihan suoraan sanottuna nyt kauheasti niinku herättänyt niin sanotusti himiksiä katsella tätä elokuvaa kyllä, mutta mene ja tiedä. Jos siellä joku on sattumalta nähnyt tämän, niin kommentoi sitä. Mä oon ihan varma, että ei tule yhtäkään kommenttia tähän, ainakaan tähän elokuvaan liittyen kyllä sitten niinku vaan. No. Mutta tämmönen,
tämmönen tällä kertaa sitten 20. päivänä. Kiitoksia sinne Jyrille ja kiitoksille kaikille katsojille ja kiitoksille kaikille kanavan tilaajille ja jäsenille sitten tasapuolisesti vaan. Nyt videobukki lähtee vähän viinakauppaa juhlimaan joulun alusta nimittäin kolme yötä enää jouluun sitten ja kohta nähdään viimeinen jakso tässä. Tää on perkele mahtavaa, se on hienoa kyllä. Ja kiitos siitä, että olet siellä katsomassa. No niin, se on morjes.